Oikein hyvä. Hyvä Valtsu. Uudestaan vaan. Oho. Hyvä. Ei mitään hätää. Rauhallisesti Valtsu, aivan rauhassa. Nyt puolustat hyvin. Levitä jalat. Levitä jalat. Valtsu. Hyvä. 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 Väännä. Hyvä. Hyvä, väännä. Älä löysää irti. Väännä. Väännä. Äänet vaan. Ai nyt sä pääsit. Oli kunnolla kiinni sieltä lähtee. Ei lähde Valtsu, kädet levälle. Kädet leviälle. Jalat levälle. Jalat. Ei lähde mihinkään. Kädet leviälle. Hyvä. Hyvä. Me syrjille. Hyvä. Hyvä siitä taas. Paina, Noniin. paina. Hyvä. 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 Nyt. Siitä vaan. Hyvä. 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 Jatka. Joo. Perkelekö tuntuu. Hyvä Valtsu. Pari pinnaa. Minulla nyt viimeisiin Paina. Lykkää pois matolta. Lykkää. Hyvä. Pinna tuli. Se on homma, Valtsu voitti. Hyvä Valtsu. Ja